Hyvää iltapäivää minunkin puolestani. On siis Juha Jokimäki Solitalta. Toimin tässä yhtenä ohjelmistoarkkitehtina. Ja mulla on tässä aiheena PlantUML, mitä me käytetään kaavioiden piirtotyökaluna. Eli tyypillisestihän, kuten sanonta kuuluu, niin kuva kertoo aina 1000 sanaa. Eli suunnitelmat ja tekniset kuvaukset on helpompi ymmärtää, kun siinä on jotain kaaviota mukana. Tavoitteena meillä on, että näitä kaavioita pystyy kuka tahansa editoimaan, riippumatta siitä, että minkälainen tietokone on käytössä, ettei ole mitään mahdollisesti lisenssimaksuja, jotka tänne estäisi. Että tätä työtä voidaan tehdä samanaikaisesti. Ja näistä oikeastaan seuraa se, että nämä kaaviot tulee pohjimmiltaan olla tekstipohjaisia tiedostoja. Tekstipohjaisuus mahdollistaa sen, että nämä kaaviot tallennetaan versionhallintaan, eli Odan tapauksessa GitHubiin. Ja täällä ne on sitten julkisesti kaikkien nähtävissä ja myöskin kaikkien muokattavissa. Eli käytännössä kaavion laatija kirjoittaa tekstimuotoisen kuvauksen, eli kaavion laatija keskittyy ainoastaan tietosisältöön, käsitteisiin, käsitteiden välisiin suhteisiin. Ja PlantUML-työkalu huolehtii sitten tämän tekstisisällön esittämisestä graafisessa muodossa. Eli PlantUML tosiaan on avoimen lähdekoodin tuote. Se on saatavilla hyvin erilaisiin ympäristöihin, erilaisiin tekstieditoreihin ja tarjoaa myöskin web-työkalun. Eli kaavioiden muokkaaminen ei edes vaadi minkään ohjelmiston asentamista omalle koneelle. Tukee hyvin useita kaaviotyyppejä. Teknisistä UML-kaavioista suunnilleen kaikkia, esimerkiksi sekvenssikaavioita, luokka- ja oliokaavioita, komponenttikaavioita, tilakaavioita, käyttötapauskaavioita. Näiden lisäksi PlantUML:llä olisi mahdollista laatia myöskin aikataulukaavioita, architehtuurikaavioita ja tietyin osin soveltuu myös käyttöliittymän rautalankamalleihin, ainakin yksityiskohtiin. Ei ehkä paras työkalu kuitenkaan tämmöisten konseptitasoisten suunnitelmien laatimiseen siltä osin. Myöskin matemaattisiin kaavoihin, jos sellaisia olisi hankkeessa tarpeen, mutta kuitenkaan ihan niin tieteelliselle tasolle ei olla vielä päästy. Lisäksi tukee useita erilaisia muotoja, missä tämän kuvan saa sitten ulos. Eli esimerkiksi PNG web-julkaisuun, mutta myöskin skaalautuvia formaatteja, kuten EPS, jotka soveltuu sitten ihan printtimateriaaliin. Sitten tosiaan meidän kuvaukset löytyy GitHubista ja voisin tässä kohtaa sitten näyttää pienen esimerkin, miten me tätä käytetään. Eli tässä olen täällä omahoito kautta RFC repositorissa. Niistä löytyy siis Odan, esimerkiksi tietomalli-kuvaus. Scrollataan tarpeeksi alaspäin, niin löytyy täältä. Eli tässä on yksi esimerkki, mitä ollaan tuotettu PlantUML:llä. Eli tässä tosiaan kaikki tietosisältö on tekstimuodossa, jolloin sitä on hyvin helppo muokata. Ja tähän sivulle
Tämä kuva puolestaan on tuotettu Plant UML:n tarjoamalla web-pohjaisella kuvan muunnospalvelulla. Eli se tekstikuvaus, mikä on GitHubissa tallennettuna, tulee sitten työkalun avulla tähän näkyville. Ja mainitsin, että me katselmoidaan näitä muutoksia. Eli tässä esimerkkinä eli täällä eräs kenties yleisössä oleva henkilö on käynyt tekemässä muutoksia kuvaukseen, jolloin pystynyt sitten täältä suoraan katsomaan, että okei, täällä on slotilta poistettu aikataulu, joka on sitten tässä kaaviossa, huomaan tässä vihreällä lisäykset, eli se on nostettu tässä ihan omaksi käsitteekseen. Ja nyt mä voisin esimerkiksi tätä kommentoida, että jättää kommentin esimerkiksi, että mikä tämä kenttä on, tai jos huomaisin siinä virheen, kommentoida siitä tai ehdottaa lisäyksiä tai muuta, jolloin sitten tämän muutoksen tekijä saa siitä ilmoituksen sähköpostiinsa ja voidaan tälleen iteroida paremmaksi. Ja yhtenä demona voisin vielä esittää, miten tämä sitten saa ihan katsottua. Täällä on näkyvissä kokonaisuutena tämä tiedosto. Voin tarkastella, että mitä tämä kaavio ihan kokonaisuutena tietosisällön osalta näyttää. Ja sitten esimerkiksi tähän Chrome-selaimeen on saatavilla lisäosa, joka sitten esittää sen saman tekstisisällön mulle tässä saman tien kuvana. Eli voin tässä ennen näiden muutosten hyväksymistä vielä tarkastaa, että miltä se kokonaiskuva sitten näyttää. Loppuun pari linkkiä, eli lisätietoa ja latauslinkit löytyy tuolta plantuml.comista. Samoin siellä on sitten dokumentoitu tuo kuvauskieli. Ja sitten meillä tuossa Definitions-repossa löytyy myöskin linkki, jossa on muutama vinkki sitten, että miten tätä työkalua käytetään. Tässä on osalta. Kiitokset.